Joo, minä olen täällä Radio Sandelsissa nyt ja siellä on toimittajat, kaksi toimittajata ja selvästi. Tätähän ei kaikki tiedä varmaan nyt muualla Suomessa tätä Sandelsia, mutta kauanko tämä on nyt toiminut? No kuukauden tässä toimittu. Ja tuossa välissä on sitten niin, eikö se ollut 3 kuukautta, kun se on silloin aikaisemmin? Niin, 2 vuotta sitten silloin meillä oli lyhyellä toimiajalla, toimiluvilla oltiin toiminnassa se 3 kuukautta. 3 kuukautta oltiin niin kuin koeajalla ja sen jälkeen me sitten ruvettiin hakemaan näitä pysyviä lupia ja tässä sitä ollaan. Joo. Nyt on pysyvät luvat täällä. Joo. Oliko se Islamassa muita radioita nyt kuin tämä Sandels? No Iskelmähän on. Iskelmäradio. Joo. Joo. Se tiedä on sitten naispuolinen juontaja. Ja... Ootko ihan vakituisena täällä vai? No minä aloitin nyt. Tämä alkoi koko radio silloin juhannuksena. Joo. Että JP:n kanssa vuorotellaan, tehdään oikeastaan vuoroviikoin. JP on nyt lomalla. Joo. Siellä on tämmönen mukava pikkunen viihtyisä studio. Niin. Tuolla meidän tekninen puoli tuolla takahuoneessa. Joo. Voitaisiin sielläkin käydä. Joo, kato ottaa vuori. Niin minkä näköistä siellä on. Niin. Täällä on kottukoira nyt sitten. Jaha. Tiellä on sitten tämmöstä. Ja mitäs tiellä niinku tapahtuu sitä? Täällä editoin haastatteluja ja tähän mainosspotteja. Joo. Vähän samaan tapaan mikseri on mullekin kotona kuin tuo. Joo, ei siinä mitään. Niin... Pääsis mun YouTubeen. Kyllä, sen antaa sit piästä. Ja nyt täytyy sanoa, että meillä hyvin harvoin näin erikoisia vieraita poikkeaa tänne studioon ihan tuosta 1-2. Nyt meillä on täällä studiovieraana Ylä-Savon tunnetuin somejulkis, eli videobloggari Pottukoira. Joo. Tervetuloa. Kiitos. Ensinnäkin, mistä tämä Pottukoira-nimi sulle tulee? Se on tämmöinen taiteilijanimi niin sanotusti. Joo, että se on mulla ollut aika kaavan tekissä jo silleen muuta, mutta sitten se on vain jäänyt jo, että kaveri taas keksiä se jo. Niin, sehän huomasit, että sehän sopii sinun erittäin hyvin. Joo. Käytetään sellaista tosiaan tätä Pottukoiraa nimeä, joka varmasti jonain nimenä sinä olet varmasti tunnetumpi kuin sinun oikealla nimellä täällä Islannissa. Joo, että ei, ja oikealla nimellä tietysti on Pottukoira. No miten sinulla on yleensä sanottu, koska sinun juttuja kun kuuntelee ja katselee siellä, niin täytyy sanoa, että ne on vähän enemmänkin kuin härskejä. No onhan ne. Niin, no mikälaista palautetta sä oot saanut? No sekä että ne jatkaa, kun se polkaa. Kaikki ei tietenkään tykkää. Niin, no eihän kaikista voi missään nimessä tykätä. Ei. Sä oot suorasanainen kaveri. Kyllä. Mutta onko jotain, joku asia, mitä et lähtisi tekemään tai puhumaan? Et lähtisi tekemään siitä videota tai puhumaan siitä? No en minä tiedä, mutta oikeastaan se. Voiko sitä tuo pitemmälle videolle? No ei kyllä voi se pitemmälle vielä, se kyllä. Tuossa tuli Tuomosta nuuskoa mulle. Odeis Extreme White Rye. Tämä on vituu hyvä. 5/5 on tämä. Se on se toinen, mitähän se toinen se oli tämä Odensi, se, ne on paljon kuivempia, nämä on paljon kosteempia nämä pussit. Erittäin hyvän makuun. Kiitos vaan lähettäjälle. Tämän lähettäjä ja lähettäjähän. Ja kuka lähetti tämän, niin siinähän oli kirjekuori, niin siinä tullut sitten tarroja. Minä lähetän paluupostissa. Mutta semmonen. 5/5. Ja Pon Akua. 5/5. Siinä on muuten pornokaappa. Siitä löytyis voiteita, hierontaöljyt, kaalimadot, huumorituotteet. Parisuhteet pelit. Kinki. SM Kinki. SM Kinki, saatana. Löytyisiköhän sitä tuolta niitä korsetteja, mikä... Sitten niitä korsetteja. Löytyisiköhän se tuolta se nahka-asukki, mikä se yhdessä tarinanurkassa on ollut.
voisi laittaa semmoisen pieleen ja olla vähän kinki. Vähän kinki olla tuossa illalla. Nahka asuu pieleen ja siitä nahkavyöllä pallit sitten kiinni siihen ja heilua kyrpä pystyssä pitkin asuntoa. Nyt nussitaan. Nyt saatana nussitaan. Kun niinku semmoista huomenna, kun joittaa akkuja nussi, niin sieltä pillusta kuuluu niinku semmonen pieni, niinku piero, siis semmonen pieruiän. Liimo on mennyt, niin sitten ne pilluhuulet räplättää. Kuuluu ihan semmonen niinku pieruiän. Mikä se ei oo kuule naijassa niin ilikki, kunhan jos haessa on semmonen lämmin, kitkerä, sonta. Mutta eiköhän tuo suuri osa jo osso se persiin peistä saippualla ja pyyhkiä, että ei tämmösiä tappaksia satu ennen. Nyt mitä minä laitan niitä haastattelupätkiä siihen, niin se on se kamera sen verran kaakana, niin ei se ookki niitä iäniä ottanut hyvin. Ookki sitä mitään ihmeitä kyselty, että olis pitänyt antaa tuon kameran vaan olla rinnassa kiinni tuossa. Mutta eipä tuo niin nuukkoa oo. Mutta eipä tässä oikeastaan tälle päivälle sen kummosempia. Sen kummosempia on nyt tullut kuvailtua, että